for that tonight. Noin, sieltä juuri äsken Airbus ilmoitti, että Stefanilla, että sinä olet oikeutettu tulemaan lentolinjalle. Kone oli tehty vuonna 1941 kotikenttänä se Hoottuuna. 4700 tuntia tulla koneella on lennetty. Ja vuodessa tulee noin 28 tuntia. Pari kertaa aiemmin tuo kaveri on käynyt jämillä. Tämä on kolmas kertaa. Nyt ensimmäinen kerta täällä jämillä.